Moikka! Täällä on LPS Nastakarkki ja mä teen petsiesittelyvideon, koska mähän aloitin nyt tubaamisen. Ja toisella kautteella en kyllä aloittanut vielä, mutta siis tilatkaa Dasu GT. Koska se on mun toinen kanava, siellä on vloggaamista enimmäkseen. Mut mennään vaan nyt petsiesittelyvideon pariin suoraan. Eka on tämmönen kissa. Tää on vähän täältä likonen. Ja tosta. Sitten täällä on punainen magneetti. Ja niin. Ja mä en nyt laita pauselle, koska mä en jaksa. Ja sitten tämmönen. Mä en muista tän kaaratu, tai tätä. Mikä tää onkaan. Sitten tossa lukee LPS lukiksi tolla. Ja täällä kissalla ei lukenut missään tossa LPS. Sitten tää on aika tosta vähän likainen. Ja tosta ei näy kauhean hyvin, mutta tosta. Sitten täällä on reikä joo. Sitten, mä en ole koskaan huomannut tuollakin olikaan. Mutta ei se mua haittaa, kunhan on kiva petsi. Okei, sitten tulee tämmönen. Mä en muista tän kartua. Koira kuitenkin. Ja täällä on sininen magneetti. Sitten otsassa on vähän tommoista jotain. Näin ja sitten tossa. Mut muuten kiva. Tai siis toinen on vähän kulunut. Mutta ei ne mua haittaa. Kunhan on kivoja petsejä. Sitten tulee tämmönen, mitä mä käytän niinku kauheasti. Ja tää on kirpparilta ostettu. Tossa on tommonen. Tuosta on vähän likaa. Täällä on reikä ja tossa taas jos lukee LPS. Sitten Tanskan dokki. Lukee tassussa LPS. Reikä. Tässä ei ole kovasti mitään niinku vikaa. Mutta tossa poskessa on tossa ja toi tassu on vähän tollainen. Mutta ei se mua haittaa vientääkään. Sitten tämmönen toinen Tanskan dokki. Tää on vähän kuluneempi tai vähän semmonen likaisempi. Toi on tosta aika likainen. Se ei nyt tarkenna hyvin tää mun itsen puhelin. Ja kuvan siis puhelimella melkein kaikki videot tyyliin. Tarkenna. No ihan sama, mutta siinä on niinku likaa. Kyllä se näkyy sitten reikä. Takaankin on vähän likaa ja tossa lukee LPS. Tosta mä en nyt tarkea sitten. Tossa on likaa. Ja sitten mä toivon täältä petsiä täältä mun laatikosta. Ja tämmönen kissa. Ja täällä on punainen magneetti. Ja sillään. Ei tää kauhean likainen niinku ole. Mutta joo. Sitten tämmönen. Mun tietääkseni tää on saksanpoimenko. Joo. Tää on vähän tossa likaa. Punainen magneetti. Tulee jotain punaista. Mutta tuossa korvassa on jotain ja takana. Mut joo, tää on tämmönen petsi. Tätä mä en tuu kyllä käyttää. Mä oon joskus kakkosella ja nyt mä oon nelosella niinku värinnyt tätä. Outoa. Ruma mun mielestä, mutta oli niinku ilman nettivärejä. Ja on se kiva. Varmaan tulen pesemään nämä tästä, niin mä voin käyttää tätä, jos tässä nyt näin. Sitten tämmönen kullia. Niin, mutta tällä on reikä pohjassa. Ja tää on joo, kullia. Vähän ruostunut tuolta koulusta. Kuten se näkyykin, että se on sieltä vähän. Ja yritin tarkentaa tossa, jos LPS reikä. Tää taitaa olla, oottakoos, tokavikopetsi. Joo. Mä en nyt näytä tätä yhtään. Tää on tämmönen, mä en tiedä tänkään. Mä en tiedä melkein mitään. Kohta minkään. Äsken tää tarkensi ihan hyvin. Tarkentaisikohan tää nyt vielä. No mut tossa on likaa aika paljon. No nyt se sit tarkens. Mut siis aika paljon tossa likaa näkyy paremmin. Mut sit tuolla reikä.
Ei ole missään LPS. Ja sit vika on tämmönen, siis näet löytyy vaan nyt mut tosta. Siinä on yhtiö parempi. Tuolla on punainen magneetti ja vähän tämmönen niinkun rensistynyt tai tämmönen, miten sanoiskaan. Mut kiitti kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit, tilatkaa kanavaa, jos teitä kiinnostaa nähdä lisää videoita. Ja seuraava video, moikka!